tervetuloa Lekavolleen tiedotustilaisuuteen. Ja tänään on mieluisia uutisia meillä tiedotettavana ja tietysti parasvaloissa meillä on pelaajapuolen sopimukset ja myös valmentajista on meillä tiedotettavaa. Ja samalla niin kerrotaan vähän, mitä Lekavolleen hallitus on linjannut meidän tavoitteita, toimintaa ja vähän arvomaailmaa, millä tavalla me lähdetään viemään Lekavolleita eteenpäin. Mutta ensinnä oikeastaan näihin tärkeimpään, eli meidän uuteen logoon ja ilmeeseen. Me voitaisiin paljastaa tuolta takaa meidän uusi logo. Jes, eli Lekavolle Kuopiosta lähtee takomaan tulevalle liigakaudelle hurjaa tahtia palloa alaspäin, niin kuin logosta näkyy. Ja logosta voimme kiittää Hurja Solutionia hienosta työstä. Hieno ilme on meille luonut. Ja oikeastaan nyt tietysti näihin pääasioihin, niin tuon logon jälkeen niin nämä pelaajasopimukset, eli Lekavolle on kiinnittänyt tulevaisuuden huippunimiä pelaajarosteriin, eli siellä päällimmäisenä Eelis Karinen ja Antti Karttunen, molemmat nuoria kavereita, tulevaisuuden huippunimiä. Ja Eelis Karinen siirtyy Vammalan lentopallosta Kuopioon, eli tuoreesta Suomen mestarijoukkueesta. Ja Eelis ei valitettavasti päässyt paikalle. Eelis on tällä hetkellä Intissä ja joutuu kärsimään sen vielä tässä loppuun. Mutta Eeliksen kohdalla me ollaan todella innoissaan, että Eelis saatiin Kuopioon. Viime kaudella teki jo todella vahvaa jälkeä Valepan riveissä. Sai paljon vastuuta siinä Krastinsin ja Kunnarin ohella. Ja on hirveät näytönhalut päästä pelaamaan tulevalla kaudella ja kantaa vastuuta ja isoa roolia. Ja Lekavolle tulee tarjoamaan sen Eelikselle. Ja Eelistä, niin kuin Karttusen Anttiakin, ohjaa todella kova motivaatio tulla huippu-urheilijaksi, huippulentopalloilijaksi. Ja tämän tyyppisiä pelaajia me oikeastaan juuri kaivataan Lekavolleen riveihin. No toinen tulevaisuuden nimi, Antti Karttunen, siirtyy, sanotaanko jo rakkaaksi muodostuneen kilpakumppani riveistä Pielaveden Sammosta. Ja Antti on nuoruusvuodet pelannut Puijovolleessa, käynyt Puijovolleen juniorikoulun läpi ja nyt ollut sitten tuolla Pielaveden Sammossa niin edellisillä kausilla. Ja sama homma Antin kohdalla. Antti haluaa päästä pelaamaan ja hakea vastuuta kuusikosta asti ja tähän Lekavolle on valmis niin kuin tarjoamaan mahdollisuuden. Ja Antilla tällä hetkellä jo todella huippuvalmiudet nousta liigan huippupelaajaksi. Fyysiset ominaisuudet on tällä hetkellä, väittäisin jopa liigan kärkiluokkaa, että nyt Eeliksen ja Antin kohdalla niin tartutaan todella Lekaan ja tehdään kovasti töitä, että päästään sinne kärkeen. No sitten Antin ja Eeliksen lisäksi niin oikeastaan tähän, mitä Lekavollekin on linjannut omaa toimintaa, niin tulee ihan konkreettisesti esille, eli Kasper Pennanen ja Esa Hakulinen on sainattu myös joukkueen rinkiin mukaan. 17-vuotiaita Puijovolleen kasvattaja, kuopiolaisia, ja mittaa pojilla on takana niin 2010 sulkapäässä, eli pitkiä roikaleita ja todella kova motivaatio pojillakin kehittyä ihan ammattilaistasolle asti, ja valmiudet heillä kyllä siihen on. Ja molemmat ovat omassa ikäluokassaan niin varmasti sillä kärkipäässä ja siinäkin osoituksena oman ikäluokan juniori lopputurnauksessa niin pojat pääsi sitten ihan All-Stars-tasolle asti. Kasper Pennanen on yleispelaaja ja Esa Hakulinen nuori passarin alku sitten. Ja Kassun ja Esan kohdalla niin he on ihan alusta asti kesäharjoitteluringissä ja oikeastaan kesäharjoittelu määrittää hyvinkin paljon poikien sitten esiintymistä tulevalla kaudella Lekan ringissä, mutta päätavoite on, että pojille tarjotaan alueellisen yhteistyön kautta niin mahdollisuus pelata sitten alemmalla sarjatasolla. Oikeastaan tällä kohtaa niin pelaajat tiedotteen puolelta, ja toki nyt nuorta innokasta kaartia ollaan sainattu ja pelaajaneuvottelut jatkuu koko ajan aktiivisena ja Lekavolle hakeekin niin myös sitten kokenaampaakin pelaajaa rinkiinsä Dolen lisäksi.
No sitten valmennuspuolelta, eli Erkki Keränen ja Henrik Kosonen on lähtenyt valmennustiimiin mukaan, ja oikeastaan hemmetin hyvää viestiä niin kuin alueen lentopallolle, että Eki ja Henkka on lähtenyt mukaan, koska molemmilla on mittava pelaajaura takana, ja se into lähtee tekemään paikallisen lentopallon eteen töitä, niin se kyllä on tarttunut muihinkin todella kovaa. Ja tämä oikeastaan myös menee siihen, mitä Lekavolle on linjannut omassa toiminnassaan, että me pystytään tarjoamaan jo tulevalla kaudella mahdollisimman paljon henkilökohtaista valmennusta, että nämä nuoret yksilöt pääsee kehittymään. Eli harjoituksessa on useampia valmentajia paikalla, ja mikä mahdollistaa sitten tämän yksilökohtaisen ohjauksen ja valmennuksen. Ja oikeastaan Erkki on meillä kakkosvalmentajana ja Henrik tulee sitten kolmosvalmentajaksi. Ja valmentajapuolelta tällä hetkellä niin etsitään päävalmentajaa, neuvottelut on käynnissä, meillä on 3 potentiaalista ehdokasta siihen ja oikeastaan sieltä kun joku näistä nimistä saadaan sainattua, niin varmasti on mielenkiintoisin siirto valmentajasiirto uutinen tälle keväälle lentopallopiiriin. No sitten Lekavolle haluan nyt tuoda ehdottomasti esille myös, että mitä Lekavolle on hallituksessa linjannut omaa toimintaa, tavoitteita. Eli Lekavolle visio on, että olemme vuonna 2018 Savon kiinnostavin urheilujoukkue. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meillä Lekavollen taustalla tehdään hartiavoimin töitä näkyvyyden suhteen, työn laadun suhteen, ja nyt tässä alusta asti niin me ollaan saatu aivan mahtavia kumppaneita tekemään juuri tätä työtä, mitä tässä lehdistönkin tiedotteen tiimolta tehdään, eli olemme saaneet ammattilaisia rakentamaan Lekavollen brändiä, tuotetta, ja tulevan kauden olosuhteetkin niin mahdollistaa sen, että me pystytään tekemään huippulaadukkaita ottelutapahtumia. Mutta joo, no sitten tämä Lekavollen missio oikeastaan kuvaa hyvin Lekavollen arvomaailmaa myös, että edistämme nuorten yksilöiden mahdollisuuksia tavoitella kansainvälistä huippu-urheilumenestystä omalla urallaan. Ja minkä takia me tämä haluttiin kirjata ja tuoda esille, että me uskomme pitkäjänteiseen työhön ja alusta asti me kun ollaan kokoonnuttu, niin hallitus on puhunut, että me halutaan rakentaa terveelle pohjalle toiminta, halutaan tehdä pitkäjänteistä toimintaa, ja nämä linjaukset meidän mielestä niin myös tukee alueen lentopallo juniorityötä, ja sitä me halutaan olla tukemassa. No sitten taas, kun lähdetään meidän arvoista puhumaan, henkeä nostattamaan, unelmoi isosti, tee kovasti töitä, pysy nöyränä. Mutta tässä kohtaa niin minun osuus siirretään sitten tänne meidän pelaaja- ja valmentajapuolelle ja lähdetään tenttaamaan vähän poikia. Eli lähdetään tuolta Karttusen Antista liikkeelle. Millä mielellä, Antti, tuut Kuopioon takaisin ja minkälaisia tavoitteita on tulevalle kaudelle? Hyvillä mielin tullaan ja mukava takaisin tänne Kuopioon sitten ihan kokonaan tulla pelaamaan, että se pari vuotta oli Pielaveelle ja nyt sitten siirtyy kokonaan Kuopioon, niin se on kyllä hieno juttu. Ja tavoitteistani varmasti henkilökohtaisesti ainakin se, että pääsee pelaamaan ja sitten tulisi onnistumisiakin sen kautta ja sitten, että kuitenkin lähdetään haastamaan ihan jokaista joukkuetta peleissä ja ihan niin kuin kovasti taistelemaan siitä kunnon sijoista. Jes, ihan totta. Ja Antilla on kovat tavoitteet myös henkilökohtaisella uralla, eli motivaatio on päästä ihan ammattilaistasolle asti, ja ne rahkeet kyllä varmasti Antilla on, ja Antti on valmis tekemään töitä. No sitten meidän nuorisokaarti, jos Anttia siihen ei lasketa mukaan, niin Kassu ja Esa, Puijavollen kasvattaja, kuopiolaisia,
paikallisessa urheiluakatemiassa myös mukana. Ja Kuopiohan mahdollistaa lähes ammattimaisen harjoittelun näille nuorille kavereille tämän akatemian myötä. Minkälaisilla ajatuksilla lähtee Esa ja Kassu niin liigajoukkueen mukaan? Joo, eli lähden henkilökohtaisesti joka treenissä, lähden ihan täysillä tekemään hommia siellä ja haastamaan näitä lähtökohtaisesti ehkä kokeneempia kavereita. Ja yritän vaan tehdä nöyrästi töitä, että pystyn ensi kaudella pelaamaan mahdollisimman kovalla tasolla. Legavolle tarjoaa kyllä tosi loistavat harjoitusmahdollisuudet. Mahdollisuudet kehittyä pelaajana eteenpäin. Kyllä lähden innolla tekemään töitä ja pelipaikasta taistelemaan. En tiedä minkä verran sitä peliaikaisesti tulee, mutta päätavoitteena niin itsellä kehittyä ensi kaudella. Lajipuolella ja fysiikkapuolella molemmilla. Jes, kiitoksia pojat. No sitten meidän kakkosvalmentaja Erkki Keränen, niin kerros vähän mietteitä nyt Legavolle projektista ja nyt sitten tuoreen valmentajan näkövinkkelistä. Siellä on ilmeisesti harjoitukset jo laitettu käyntiin. Joo, harjoitukset tosiaan aloitettiin vähän pienemmällä ringillä jo viime viikolla ja täytyy sanoa, että itse kun pojat on myöskin niin kuin erittäin innostuneita ja mukava ja innostunut olo on kyllä tähän projektiin lähteä mukaan ja se mitä Saku tuossa äsken kertoi, niin tämä pidemmän tähtäimen visio ja missio, mikä tällä seuralla on, niin on kyllä niin kuin todella hyvä ja luo uskoa siihen, että me lähdetään niin kuin tekemään pitkäjänteistä työtä ja kehittää näitä nuoria urheilija-alkua niin urheiluuralla eteenpäin kuin myös sitten elämässä eteenpäin ja kehittymään sitä kautta ihmisinä. Innostuneena ja hommat on alkanut ja pyritään näistä pojista ja nuorista miehistä tekemään vielä parempia urheilijoita ja pääsemään sillä uralla eteenpäin. Koskee myös tätä kokeneempia kavereita. Jes, kiitoksia Erkki. Ja sitten oikeastaan seuran puheenjohtaja mietteet seuran näkövinkkelistä, niin muutamalla sanalla niin kertoo hallituksen linjauksia ja seuran linjauksista. Kiitos Saku ja kiitos näille nuorille miehille, jotka on tarttunut tähän Legavolle haasteeseen ja kirjoittaneet meille sopimuksia ja lähtee rakentamaan sitä omaa uraa ja omaa kehittämistä meidän seuran kautta. Ja niin kuin kaikki on sanonut, että ollaan innostuneita ja niin kuin meidän arvotkin on, niin unelmoi isosti. Niin me ollaan kyllä todella isoja unelmia ja lähdetään rakentamaan hyvää juttua. Ja me ollaan kaikki innoissaan, niin kuin on hyvä nähdä ja pelaajat on innoissaan, pääsee harjoittelemaan, se on tosi tärkeää, mutta myös me taustataffi ollaan innoissaan tuomassa taas lentopalloa takaisin Kuopioon ja rakentamassa Legavolleen brändiä siihen, mikä se kuopiolaisella joukkueella pitää olla. Meillä on kovat tavoitteet tulevaisuudessa, mutta totta kai aina pitää myös siinä nykyhetkessä se ajatus. Ja tällä hetkellä me tehdään todella kovasti työtä siihen, että me saadaan tämä seura lähtemään ensimmäiseen liigakauteen hyvistä asetelmista. Me tehdään kovasti työtä, että me saadaan sellainen rosteri kuitenkin, jolla on hyvät mahdollisuudet pärjätä mestaruusliigassa. Ja lisäksi nämä nuoret pelaajat pystytään heille tarjoamaan hyvä mahdollisuus kehittyä niin ihmisenä kuin lentopalloilijana ja luomaan sellaiset olosuhteet. Tässä ensin pitää kiittää totta kai Kuopion kaupunkia, tilapuolen ihmisiä ja Kuopion yliopisto ja urheiluakatemia. Täällä on ollut todella hyvä vastaanotto tällä meidän projektilla ja mä uskon, että me saadaan tässä oikeasti hieno yhteistyöhanke Kuopiossa tehtyä ja myös lähialueiden kanssa. Mutta hallituksella, niin kuin koko seurayhteisöllä ja kaikilla tässä on todella kova halu tehdä hommia ja mä uskon, että te tulette myös näkemään niin kuin tänään, mutta myös tulevaisuudessa tässä on hyviä asioita tulee viikoittain. Kiitos. Jes. Kiitoksia Ilkka. Onko kysymyksiä, herääkö muilta asiantiimoilta? Mitenkä iso rinki on tarkoitus kasata? Montako pelaajaa?
No, joukkueen rakentamisessa meillä on totta kai se 12 miehen liigapelaajan rinki, mutta myös Pujovolle yhteistyön kautta niin isompaa rinkiä ja myös lähialueella on muita hyviä seuroja, joiden kanssa me halutaan tehdä yhteistyötä ja tätä kautta kasvattaa tätä ja tuottaa tätä mestaruusliigajoukkueen tekemistä myös muille ja avoimena, että esimerkiksi Maaningan Mahin kanssa ollaan tällä hetkellä käyty avoimia keskusteluja, mutta vielä ei voi olla mitään sen tarkempaa siitä, mutta myös muiden seurojen kanssa, Nilsiän Nujakka, Kakkossarja, tällaisia. Me halutaan tehdä hyvää yhteistyötä ja tehdä nimenomaan maakunnan lentopallon eteen töitä, että me saadaan myös, ei pelkästään kuopiolaista, myös savolaista lentopalloa eteenpäin ja myös niille sadoille junioreille ja poikajunioreille, jotka tekee tällä hetkellä töitä, niin olla esimerkkinä ja luomassa sitä pelaajan polkua, että sieltä C-poista, B-poista, A-poista on joku järkevä tapa ja nähdä se, että pystytään nousemaan täällä maakunnan ykkösjoukkueeseen. Kiitos Ilkka. Oliko Tolvasen Timolla niin jotakin hyviä kysymyksiä tähän paikkaan? Kyllä.